toteuttaa energiatehokkuushankkeita myös teollisuuspuolella. Tämä Kaarinassa sijaitseva Hesporon tuotantolaitos on erinomainen esimerkki siitä, miten voimme tehdä merkittäviä säästöjä sekä hiilineutraalin tuotannon ilman, että tehtaan toimintaa keskeytetään kertaakaan. Olemme optimoineet tehtaan sisäisiä energiavirtoja vaiheittain jo vuodesta 2021. Koko tehdas on irtautunut öljynlämmityksestä ja tämän avulla on saavutettu merkittäviä energiasäästöjä. Hommat lähti käyntiin ilmanjäähdyttimien uusimisesta, jotka liitettiin CO2-laitoksen jäähdytyksen alle. Sen jälkeen olemme systemaattisesti kehittäneet järjestelmiä. Olemme ottaneet käyttöön 120-vuotiaan lämpöakun, paineilmakompressorien lämmön talteenoton ja monia muita ratkaisuja, joiden avulla ollaan saatu tiputettua energiankulutusta merkittävästi. Energiavirtojen analysointi, optimointi ja seuranta jatkuu edelleen. Teollisuuspuolen kiinteistöissä on paljon tuotantoprosesseista syntyviä hukkalämmönlähteitä. Nämä antavat meille suuret säästöpotentiaalit. Me löydämme energiatehokkaimmat ratkaisut aina suunnittelusta toteutukseen ja aina energiamanagerointiin asti.